Me valittiin tämä espanjalainen yhteistyökoulu siksi, koska ne oli suurin piirtein samanikäisiä ja niillä oli samanlainen projekti. No, me saatiin ne espanjalaiset kirjekaverit silleen, että ne lähetti semmoset kirjeet, jos ne tykkää. Ja sitten me niinku sen perusteella katsottiin, että mikä olisi niinku meille sopivin kirjekaveri. Se eka tuntui vähän epätodelliselta, että päästäisi Espanjaan. Sitten me alettiin vähän toteuttaa sitä kaikilla markkinoilla. Ja me tehtiin sellainen näytelmä ja sitten me kerättiin rahaa, kun meillä oli siellä buffi. Näytelmään tuli meidän kaikkia perheenjäseniä ja sitten me oltiin siellä buffetissa tarjoilijoina. Meidän ei tarvinnut puhua niiden espanjalaisten kanssa. Me voitiin tehdä vaikka mitä ilman puhekieltä. Ja siinä sen huomasi, että ei sitä välttämättä tarvitse siihen, että ihmiset tekee kaikkea erilaisia juttuja keskenään. Me kommunikoitiin Espanjassa englannilla ja sitten ei me hirveästi edes tarvinnut kommunikointia. Ja me ymmärrettiin niitä kaikilla muillakin eri tavoilla kuin vaan sanoilla. Meillä oli taulukko, että monta kertaa te olette tai monta kertaa olet puhunut espanjaksi espanjalaisten lasten tai kaikkien kanssa. Me tehtiin semmoinen, tai me tehtiin se taulukko, niin niitä kukkia tuli siihen tosi paljon, kun se espanja oli silleen helppoa. Meidän mielestä oli tosi jännää tulla sinne leirikeskukseen yöllä ja mennä nukkumaan. No musta oli ehkä kaikista jännittävin, kun me mentiin sinne linnaan ja siellä oli ne mahtavat haarniskat. Mulla oli kiva, kun me käytiin semmoisessa luolassa, jos se Don Quixote oli nukkunut ne pari yötä. Siellä oli aika pelottavia rotkoja ja siellä roikkui lepakoita, jotka näytti myös tosi pelottavilta. Ja sitten siellä oli aika paljon kivaa juttua ja esimerkiksi se linna just, ja sitten mulla oli aika paljon mieleen se, kun me tehtiin omenahilvoja. Me käytiin siellä Espanjan tai siellä Lasolonan pormestarin talossa ja siellä oli sellaiset nahkaset äänestystuolit ja Elsa oli tuleva pormestari. Sitten oli kiva nähdä ne kirjekaverit, kun mä ainakin odotin sitä tosi paljon. Siellä oli myös paikallinen televisio kuvaamassa meitä, koska ne oli tosi kiinnostuneita suomalaisista lapsivieroista. Me hyödytään varmaan Espanjan matkasta, sillä me saadaan nyt sieltä Espanjasta uusia kavereita. Ja me niiden kautta pystytään sitten paremmin tutustumaan muutenkin ylipäätään Espanjaan. Ja jos me vaikka yläasteella otetaan Espanja, että me aletaan lukea Espanjaa, niin jos matkassa voi olla tulevaisuudessa sellainen hyöty, että jos me tiedetään siitä jo vähän, niin se voi olla helpompi aloittaa sen Espanjan opiskelukin. Ja ennen kouluahan tehtiin Espanjan kerho ja mäkin olen siinä. Ja sitten mä varmaan ensi vuonna mä osaan vähän jo puhua espanjaa. No mä odotan siitä espanjalaisten lasten tulosta sitä, että jos mä saisin näyttää niille sen Sibelius-monumentin, kun ne oli tehnyt sinne niiden aulaan Sibelius-monumentin pienoismallin. Ja sitten mä haluaisin näyttää Suomenlinna, koska siellä on semmosia tunneleita, joista ne vois tykätä. Ehkä sekin, että voi näyttää, että miten Suomessa yleensä niin kuin ollaan kaikki suomalaisia ruokia ja tämmöisiä. Ja kun se oli keskiaikainen kaupunki, niin meillä on vähän modernimpaa, niin mä haluaisin näyttää meidän taloja vähän niille espanjalaisille. Ja mä tahtoisin opettaa niille tällaisia suomalaisia peruskoululeikkejä. Mä otan kanssa sitä, että jos ne pääsis meille yleensä. No tässä on itse asiassa mukana, voi sanoa, että koko luokan vanhemmat ja on ollut ihan ensimmäisestä luokasta alkaen, kun Tuire-opettaja on toteuttanut opetusta ilmiöillä opettamisella. Ja tämä Espanjan matka varmaan näistä niin kuin ilmiöopettamista on niin kuin tavallaan isoin hanke ja valmistelussa pitkäkestoisin ja ottaa huomioon, että lapset jopa niin kuin opetteli Espanjaa matkaa varten. Tällaisessa hankkeessa on ollut tosi kiva olla mukana ihan jo sen takia, että lapsista näkee, kuinka innostuneita, motivoituneita he on oppimaan uusia asioita eri ympäristöissä. Pieni Federico Romeron korttelikoulu Lasolanassa ei ehkä ollut vielä ihan valmis samanlaiseen digiloikkaan kuin
me täällä Helsingissä. Mutta oli aivan upeaa nähdä, että meidän tuloon oli valmistauduttu, mutta ei pelkästään se, että siellä oli tällainen kertaluontoinen suuri yhteen hiileen puhallus käynnissä, vaan siitä yhteisöstä henki, se lasten eteen tehtävän työn määrä, kaikki kollegat tukivat toisiansa ja se tuotti siellä hienoja oppimiskokonaisuuksia ja tuloksia. No näille lapsille tällainen Espanjan matka on ollut tietysti ihan mahtava tapa oppia itsestä, tämän luokan kavereista ja näistä espanjalaisista lapsista uusia asioita. He on varmasti saanut niin kuin uudenlaisia eväitä omalle kasvulleen, ovat oppineet avoimuutta, suvaitsevaisuutta, luottamusta itseensä ja muihin ihmisiin ihan eri tavalla. Ja mä luulen, että heillä on niin kuin valmius lähteä uusiin asioihin ja rohkeus lähteä uusiin asioihin, koska he niin kuin voivat luottaa siihen, että tämä ryhmä kantaa ja elämä kantaa jatkossa ihan eri tavalla. Tällaiseen isoon yhteiseen projektiin mukaan lähteminen on ikään kuin kokoaisi jotain palapeliä tai modulia, jossa osa kerrallaan se kuva täydentyy. Et mitä on olla suomalainen opettaja, siihen tulee mukaan espanjalaisten opettajien näkemykset, kokemukset ja sitten perillä se kulttuurin vaikutusympäristö, missä espanjalaiset lapset ovat eläneet, miten meidän lapset kohtaa sen. Et näiden monien elementtien tutuksi tekeminen ja tutkiminen uteliaasti ja vaikutteiden ottaminen niin muodostaa kokonaiskuvan, jonkalaista ei normaalissa luokkatyöskentelyssä voi saada. Miten tämä ilmiöopettaminen vaikuttaa arkeen, niin näin luokan vanhempana on ollut tosi ihana huomata se, että tämä kouluarki näiden lasten osalta on sellaista, että siitä vanhempana ei tarvitse olla huolissaan. Lapset tulee todella mielellään kouluun ja tuntuu, että aika usein tällä luokalla se kouluarki on juhlaa. Ja tämmöinen ryhmän tiimiyttäminen, ryhmäytyminen varmasti myös helpottaa niin kuin opettajan työtä täällä luokassa, koska hänen ei tarvitse käyttää aikaa kurinpidolliseen toimiin tai ryhmän ojentamiseen, vaan hän voi täysin keskittyä siihen lapsien opettamiseen. Ja se, miten tämä niin kuin kouluarjessa näkyy tämä matka ja miten se näkyy näissä lapsissa, on se, että Tuirella on luotsattavanaan tässä joukko lapsia, jotka on iloisia, oppimishalusia ja onnellisia tässä kouluarjessaan. Sardinas, uno sardinas, dos sardinas.